Kuka sanoi, että sä tuloksii ilman piikkiä, älä usko niitä, se on pelkkä satu. Musta barbaari, ei oo feikkinatu. Natu teikin kuole. Vastaari revityyn laku. Ja morjesta vaan taas kaikille, se on Muskelikonna täällä näin taas. Sun apuna kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Jengi oli kysellyt ihan älyttömän paljon multa, että voinko tehdä James Nicanderista, eli mustasta barbarista videota, ja mäpä päätin, että tehdään kun kysytään, ja kysytte vielä, että onko hän minun mielestäni naturaali vai ei, niin vastaan siihenkin kysymykseen tämän videon aikana kyllä. Eli James Nicanderhan on entinen kehonrakentaja ja rap-artisti. Hänet tunnetaan varmasti parhaiten kuitenkin hänen taiteilijan nimestään Musta Barbari, josta hän luopui vuonna 2018. Kehonrakennuksessa hän on kilpailut vuosina 2014 ja 2015 Men's Physique Shorts-kilpailussa alle 178 cm sarjassa. 2014 hän pääsi hopeasijalle ja vuonna 2015 hän pääsi pronssisijalle. Eli kipinän aloittaa kehonrakennuksen James sai nuorempana, koska hänellä oli vähän niin aggressiivisuuden kanssa ongelmia. Ja hän huomasi, että hän pystyi kanavoimaan tätä aggressiivisuutta painoihin, eli käyttämään se jonkin hyödylliseen. Kehonrakennus oli kuitenkin hänelle vain yksi keino selviytyä tässä maailmassa, ja myöhemmin hän onkin huomannut, että elämässä on hänelle paljon tärkeämpiäkin asioita. Menestyksestä huolimatta herra päätti sitten jossain kohtaa katsoa peilistä itseään, ja hän tulikin siihen tulokseen, että tästä hommasta on tulossa aivan liian pinnallista hänen makuunsa. Ja hän ei enää harjoittelekaan enää lavoja varten, vaan itseään varten omaksi ilokseen ja ylläpitäkseen hänen hyvinvointiaan. Herra lopetti myös useampi vuosi sitten lihansyönnin, koska hän pitää eläimistä. Ja Muskelikonnaltahan tähän tulee erittäin suuri peukku, ei pelkästään sen takia, että Muskelikonna tykkää myös eläimistä, vaan myös sen takia, että uskon erittäin vahvasti, että suurimmalle osalle ihmisistä se kasvisruokavalio on parempi ja terveellisempi tapa syödä, jos me halutaan elää pitkään ja terveesti. Hänellä on kuitenkin vähän tämmönen flexible-tyylinen suhtautuminen tähän syömiseenkin, eli vaikka hän pyrkiikin noudattamaan vegaanitiettiä, niin jos hän menee jollekin hänen sukulaiselleen tai kaverilleen käymään, niin he ovat leiponeet vaikka piirakan, jossa sattuisi olemaan juustoa, ja ei hän rupea nirsoilemaan. Hänen ilokseen kuitenkin monet hänen ystävänsä ja kaverinsa ovat ottaneet tämän asian huomioon, ja monesti kun hän menee heille kylään, niin löytyy sitten näitä hänelle sopivampia vaihtoehtoja, eli vegaanivaihtoehtoja. Mutta sitten päästäänkin tähän kysymykseen, mitä mulla on esitetty. Elikkä, onko Musta Barbari, eli James Nicander, natu vai ei? Eli tässä ihan ensimmäisenähän mä katson aina kilpailuhistoriaa tai löytyykö sitä ylipäätään. Onko kilpailtu kehonrakennuksessa tai jossain voimaharjoittelussa, vahvimieskisoissa? Ja onko nämä kilpailut ollut testattuja? Koska mä en näe mitään muuta syytä kuin pelkurimaisuus siihen, että jos sä käytät jotain dopingia, niin sä menet testaamattomiin kilpailuihin, jos sulla on niin mahdollisuus osallistua niihin testaamattomiinkin kilpailuihin. Eli tässä taustalla on vaan se, että sä yrität saada jotain etulyöntiasemaa ja sä tiedät, että sä et tuu pärjäämään siellä testaamattomissa kilpailussa, jonka takia sä menet kilpailemaan muita vastaan, jotka sitten ei käytä näitä apuja. Hyvänä esimerkkinä toimii 2017 Men's Physique SM-voittaja, joka kärsi siis doping-aineiden käyttämisestä. Mutta siis herra kilpailee testatuissa kilpailuissa, joka aina siis tietenkin nostaa sitä todennäköisyyttä, että herra olisi myös itse naturaali. Yritin nettiä hänen pituutta ja painoa, mutta tarkkoja mittoja en löytänyt. Hän kilpailee kuitenkin alle 179 cm sarjassa, ja tämän alapituusraja on 173, eli herran pituus on jostain 173 ja 179 cm väliltä. Herran painoakaan ei meinannut löytää, mutta hän on sanonut jossain haastattelussa, että hänen painonsa on liikkunut siinä 80 kilon molemmin puolin, eli uskon, että siinä niin sanotulla massakaudella ollaan oltu yli 80 kiloa, ja kisakireydessä ollaan oltu sitten hieman alle 80 kiloa. Ja sitten hieman herran voimailutuloksistaan, eli jalkapallon vuoksi, koska hänellä on polvessa vähän vammaa, ei hän ole voinut treenata jalkoja hirveän kovaa, että pitäkää tämä mielessä. Hän on kuitenkin omien sanojensa mukaan ottanut 23 toistoa 100 kilolla penkkipunneruksessa ja 18 sarjan 180 kilolla maastavedossa. Kaiken kaikkiaan herralla on mun mielestä erittäin näyttävä hyvännäköinen fysiikka, todella esteettisen näköinen, ja rintalihakset näyttäisivät dominoivan, mutta ne tuntuvat kuitenkin toimivan todella hyvin tässä paketissa. Varmaan sen takia rintalihakset on vähän edellä, koska hänellä on voimailutuloksetkin noissa punnerusliikkeissä niin hyvät, ottaen huomioon kuitenkin hänen kevyehkön elonpainonsakin.
Eli kaiken kaikkiaan kyseessä ei ole kuitenkaan mikään hirveä massahirviö, todella esteettisen näköinen fysiikka, minkä hän on saanut kuitenkin itselleen rakennettua. Hän kilpailee alle 178 cm sarjassa ja painaa semmoisen 80 kiloa vähän päälle, off-seasonilla vähän alle sitten niin kilpailupainossa. Mutta niin en mä näe mitään syytä, minkä takia tähän fysiikkaan pitäisi käyttää mitään dopingia. Ja koska herra kilpailee testatussa kilpailussa, niin muskelikonnan arvio tästä mustasta barbaarista tai James Nicanderista on se, että herra on täysin naturaali. Ei ole mitään syytä itsellä epäillä, että herra käyttäisi jotain dopingia tähän kuntoon päästäkseen. Tässä kohtaa muskelikonna siis kiittää kaikkia katsojia ja kuuntelijoita, jotka olette jaksaneet tätä videota näin pitkälle katsoa. Muistutan teitä vielä menemään tuonne mun Twitch-kanavalle, joka on siis myös nimellä muskelikonna nykyään. Eilen sain vaihdettua sen tuosta englanninkielisestä versiosta Muscle Toad muskelikonnan. Eli ehdottomasti käykää tilaamassa se tai seuraamassa se Twitch-kanava. Tilatkaa myös tää YouTube-kanava, jos haluatte nähdä jatkossa lisää tämän kaltaisia videoita ja muunkinlaisia. Jos tykkäsitte tästäkin videosta, niin painakaa sitä tykkää nappia, jättäkää kommenttia, kenestä te haluaisitte nähdä seuraavan videon. Ja tässä kohtaa mä kiitän, ja me nähdään ensi kerralla. Moro!